Tuonnekin tulee siihen vaiheeseen, että on tämän koko sarjan viimeinen raamattotunti, viimeinen niistä kuudesta, mitä täällä olemme sitten yhdessä käsitelleet. Armoa alusta loppuun. Mä olen tämän sillä tavalla rakentanut, että minä ikään kuin esitän kysymyksen ja sitten vastaan siihen itse. Ja kun minä katson näitä kysymyksiä, niin täällä on 10 kysymystä. Ei monet ole pitkiäkään ne vastaukset. Mitä armo on? On ensimmäinen kysymys. Armo on Uuden testamentin pääkäsitteitä. Keskeinen armoa merkitsevä sana on kaaris, siis alkukielessä, joka ilmentää sekä Jumalan armahtavaa mielenlaatua, hänen hyvää tahtoa ja myös hänen armotekojaan. Pyhän Jumalan ja syntisen ihmisen yhteys voi syntyä vain armon perusteella. Kaiken armon Jumala ilmaisi apostoli Pietari Jumalan olemusta. Jumalan armoa on, että hän on antanut meille elämänlahjan. Jumalan armoa on, että hänen ennakoiva armonsa on kohdannut jo kasteessa monet, ehkä kaikkikin täällä aikanaan. Jumalan ennakoiva armo on myöskin jo sillä tavalla meille valmis, että meissä on jo tarttumapintaa opetuksen perusteella siinä. Olemme saaneet opetusta. Vain Jumalan armosta kastettu voi pysyä Jeesuksen yhteydessä. Onko heitä, jotka ovat pysyneet Jumalan Jeesuksen yhteydessä kasteestaan lähtien? Tarkoitan nyt lapsena kastettu. Kyllä heitä on. Kyllä heitä on olemassa. Tunnen joitakin sellaisia ihmisiä, jotka sanovat, ja tiedän todella heidän uskoviksi ja kristityt, he eivät koskaan muista sellaista aikaa, milloin he eivät olisi olleet Jeesuksen yhteydessä. Jokin ihminen muisteli sitä niin kauan kuin muisti kantaa sitä lapsuuttaan, mitenkään tuli koulusta ja piti polvirukouksia ja rukoili Jeesusta. Kyllä heitä on olemassa, mutta ehkä kuitenkin varsin harvoja, jotka ovat näin säilyneet tuossa armossa. Armosta Jumala kutsuu omille teilleen lähtenyttä takaisin. Varmasti monet meistä ovat myöskin sellaisia. Olemme lähteneet omille teillemme ja sitten Jumala on kutsunut takaisin. Armo on oikeuskäsite. Taustalla on syyllisyys ja langetettu tuomio. Armo vapauttaa syyllisyydestä ja tuomiosta. Seuraava kysymyksemme on, että kuka tarvitsee armahdusta? Syyllinen eli lain rikkoja tarvitsee armahdusta. Jokainen on rikkonut Jumalan pyhän lain ja pyhän tahdon ja on ansainnut tuomion ja kadotuksen. Olemme rikkoneet Jumalan lain tahdon ajatuksin, sanoin, teoin ja tekemättä jättämisen. Sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla, sanoi apostoli roomalaiskirja 3 ja 23. Kukaan ei kestä omine ansioineen Jumalan edessä. Kolmas kysymyksemme on, miksi Jumala armahtaa? Jumala armahtaa ensiksi siksi, että hän on olemukseltaan rakkaus ja säälii hänen yhteydestään syntiin lankeamuksessa saatanan haltuun joutunutta ihmistä. No, edellisen raamatullinen perusteella me toki muistamme, että Jumala on myöskin pyhä, mutta Jumala on myöskin rakkaus. Ja hän säälii ihmistä. Siis Jumalan mielen laatu on armollinen. Mutta toiseksi, ja nyt tämä on ratkaiseva, toiseksi hän armahtaa siksi, koska hän on saanut jo sovitusmaksun jokaisen ihmisen syntivelasta, kun Jeesus on kantanut ne synnit ristiin. Laki on annettu Mooseksen kautta, armo ja totuus on tullut Jeesuksen Kristuksen kautta, sanoi Johannes 1 ja 17. Ei ole Jumalan armoa ilman Jeesuksen ristillä hankkimaa sovitusta. Tämä on niin kuin evankeliumin ehdoton totuus. Jumalan armo
Jeesuksen tähden on evankeliumin ydin. Neljänneksi kysymme, kuka saa armon? Jumalan armo on lahja, jonka Jumala antaa. Kukaan ei sitä ota itselleen. Jumalan armo on kyllä valmis jokaiselle, koska Kristus on sovittanut koko maailman, mutta armo, jota ei oteta vastaan, johon ei suostuta, se jää turhaksi. Jos armoa ei oteta vastaan, ihminen pysyy synnin vankilassa ja tulee kerran tuomituksi iankaikkiseen kadotukseen. Jumala teki Kristuksessa sovinnon maailman kanssa, eikä lukenut ihmisille viaksi heidän rikkomuksiaan. Meille hän uskoi sovituksen sanan. Me olemme siis Kristuksen lähettiläitä ja Jumala puhuu teille meidän kauttamme. Pyydämme Kristuksen puolesta. Suostukaa sovintoon Jumalan kanssa. Jumalan työtoverina me vetoamme teihin, ottakaa Jumalan armo vastaan niin, ettei se jää turhaksi. Hänhän sanoo, oikealla hetkellä olen kuullut sinua pelastuksen päivänä. Olen tuonut sinulle avun. Juuri nyt on oikea hetki, juuri nyt on pelastuksen päivä. Näin me luemme toisen korintolaiskirjeen 5. luvusta, 19-20. Viides kysymyksemme on, onko armolla edellytyksiä? Jumala antaa armon hänen puoleensa nöyrtyvälle. Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon, sanoo Jaakob, apostoli Jaakob 4 ja 6. Jumala antaa armonsa sille, joka tekee parannuksen, eli siis katuu syntejään, tunnustaa ne ja suostuu antamaan elämänsä Jeesukselle. Joka rikkomuksessa salaa, ei menesty, mutta joka ne tunnustaa ja hylkää, saa armon. Siis lopullinen este on vain nöyrtymättömyys. Kuudenneksi kysymme, miten Jumalan armon saa osakseen? Jumalan armon saa osakseen pyytämällä sitä. Se on sama kuin pyytää syntejään anteeksi tai pyytää Jeesusta tulemaan elämäänsä. Jeesus on hienotunteinen. Hän ei tule kenenkään elämään väkisin. Hän tarjoaa armoa. Iäisellä rakkaudella minä olen sinua rakastanut, sen tähden olen vetänyt sinua puoleeni armosta, sanoi jo vanhassa testamentissa Jeremia 31 ja 3. Siis Jumalan armoa me tarvitsemme alussa. Tämä aihehan oli armoa alusta loppuun. Siis alussa, uskon syntymiseksi. No sitten me kysymme seuraavaksi, onko tämä nyt 7. kohta, että tarvitseeko uskova Jumalan armoa? Ehkä kysymys tuntuu meistä näin esitettynä oudolta, mutta meillä on taipumus ajatella, että tarvitsemme Jumalan armoa tullessamme uskoon, mutta uskovana meidän tulisi tulla toimeen ainakin jotenkin osittain omillamme. Minä uskon, että tämä on meille kaikille jollakin tavalla vähän semmoinen hivuttava asia, joka tuntuu, että no niin, kyllä me alussa tarvitsemme Jumalan armoa, mutta sitten kun me olemme uskoon päässeet, niin sitten pitäisi pärjätä omilla ainakin jotenkin. Mutta tämä on kuitenkin laintietä. Todellisuudessa me olemme täydellisesti Jumalan armosta riippuvaisia myös uskovina. Ja erityisesti silloin. Ensinnäkin armo ylläpitää uskoa. Armosta Kristuksen tähden Jumala sietää meidän keskeneräisyyttämme. Ja me olemme kaikki sellaisia. Ja jaksaa antaa anteeksi uudestaan ja uudestaan. Jumalan armo Kristuksessa peittää uskovien heikkoudet, vajavuudet ja synnit. Armosta Jumala kutsuu kompastunutta ja langennutta uskovaa takaisin saamaan anteeksi. Ja saamaan jälleen hyvän oman tunnen uudelleen. Jumalan armo on suurempi kuin sinun heikkoutesi. Jumalan armo on suurempi kuin lankeemuksesi. Jumalan armo on suurempi kuin synnit, joita et kykene voittamaan. Niin,
sillä totta puhuen emme me koskaan kykene voittamaan kaikkia syntejä. Emme kykene. Me tarvitsemme Jumalan armo, joka on suurempi. Jumalan armo kasvattaa uskovaa Jumalan tahdon mukaiseen elämään, hylkäämään jumalattomuuden ja maailmallisuuden. Ja näin Tiitus kirje 2:11-13 sanoo, Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille, ja se kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja maailmalliset himot, sekä elämään siveästi, vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailmanajassa, odottaessamme autuaalisen toivon täyttymistä ja suuren Jumalan ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen ilmestymistä. Huomatkaa siis, Jumalan armo kasvattaa. Me emme kasva uskovina kristinä, me emme kasva sillä perusteella, että me päätämme kasvaa, vaan Jumalan armo kasvattaa. Mutta siinä on semmoinen edellytys, että me olemme tekemisissä Jumalan sanan kanssa. Koska siitä sanasta lähtee myöskin tämä, siitä lähtee se voima, se Jumalan sana, Jumalan armo lähtee siitä sanasta. Me kuulemme sitä, me luemme sitä. Jumalan armo eli evankeliumi on siis vastaus pyhitykseen ja synnin voittamiseen. Jeesus kantoi ruumisansa ristille ja voitti kaikki pahan vallat. Ja nuo pahan vallat ovat saatana, synti, kuolema, maailma. Eli liha, meidän turmentunut luonto, ne ovat niitä pahan valtoja. Siis myös meidän turmentunut luontomme on naulittu ristiin Jeesuksen kanssa. Ja hän on voittanut sen. Eikö se ole lohdullista tietää, että Jeesus on voittanut myöskin meidän turmentuneen luontomme? Uskova on yhdistetty Jeesuksen kuolemaan ja ylösnousemukseen, ja kun pysymme hänessä, meidän turmentunut luontomme ei hallitse meitä, vaikka me edelleenkin tunnemme synnin voiman itsessämme ja tiedämme sen, että se on olemassa meissä. Mutta se ei kuitenkaan hallitse. Taisi olla joku ilta täällä sitten, kun keskusteltiin, taisin sanoa tämän jo. Älä pyydä voimaa synnin voittamiseen, sillä silloin sinä otat taistelusta vastuun itsellesi. Se on nimittäin lain tieto. Vaan sano Jeesukselle, kiitos, että olet voittanut synnin minussa ristillä. Ota hoitoosi tämäkin asia. Tämä ei ole lain tieto. Me jätämme sen ikään kuin Jeesuksen harteille. Nuorena aikana tämmöinen sanonta oli, joka juuri liittyy tähän, että kun synti kolkuttaa ovelle, älä mene itse avaamaan, vaan lähetä Jeesus sinne ovelle. Vain armon evankeliumi vaikuttaa hengellistä kasvua eli pyhitystä. Jumalan armo lohduttaa ja antaa toivoa meille heikoille. Herramme Jeesus Kristus itse ja Jumala, meidän isämme, joka on rakastanut meitä ja armossa antanut meille iäisen lohdutuksen ja hyvän toivon, lohduttakoon teidän sydämienne ja vahvistakoon teitä kaikessa hyvässä työssä ja puheessa. Apostoli kehottaa toisessa Tessalonikkalaisessa kirjassa. Luku 2 ja 16:17. Jumalan armon varassa me kykenemme tekemään hengellistä työtä. Ja kykenemme olemaan todistajia. Hänen armonsa minua kohtaan ei ole ollut turha, vaan enemmän kuin he kaikki olen tehnyt työtä. En kuitenkaan minä, vaan Jumalan armo, joka on kanssani, sanoo apostoli. 1 Korinttolaiskirje 15:10. Siis me tarvitsemme Jumalan armoa koko elämämme matkan. Uskolta. Kahdeksanneksi me kysymme, voiko Jumalan armoa käyttää väärin? Ja tähän meidän täytyy vastata, että Jumalan armoa voi, mutta ei saa käyttää väärin. Ei Jumalan armoa voi sillä tavalla käyttää väärin, että me jotenkin petämme Jumalaa. Ja sen armon sieltä nappaamme, vaan sillä tavalla, että me luulemme, että tämä on armoa, vaikka sitä emme todessa ole. Me olemme sen ulkopuolella tai me olemme jo sitä luopuneet siitä. Ei ole mahdollista tahallisesti, tietoisesti
ja jatkuvasti pysyä synnissä ja ajatella, että kyllä Jumala armahtaa ja kyllä armo riittää. Tämä on armon väärinkäyttöä, halpaa armoa, eikä Jumala suostu siihen. Mitä me siis, ja nyt luen Raamatusta, mitä me siis sanomme, onko meidän pysyttävä synnissä, että armo suurenisi? Eihän toki. Kuinka me synnistä pois kuolleet edelleen eläisimme siinä? Niin pitäkää itseänne synnille kuolleina, mutta Jumalalle elävinä Kristuksessa Jeesuksessa. Älköön siis synti hallitko teidän kuolevasta ruumistanne, niin että noudatatte sen himoja. Älkää antako jäseniänne vääryyden aseeksi synnille, vaan kuolleista eläviksi tulleina antakaa itsenne Jumalalle ja jäsenenne vanhurskauden aseeksi Jumalalle. Synti ei ole enää hallitseva teitä, koska ette ole lain alla, vaan armon alla. Roomalaiskirje 6. Siis Jumalan armo voidaan vetää synnin jopa irstauden peitteeksi. Ajatellaan ja opetetaan, että Jumala on vain rakkaus ja Jumalan armo on kaiken hyväksyvää ja vielä ilman Jeesuksen sovitustyötä. Silloin on kysymyksessä Jumalan armon väärinkäyttö, halpa armo. Ja ketä petetetään? Vain itse. Emme me Jumalaa petää tällä asiaa. Juuda, se on semmoinen pieni kirja tuolla Raamatun loppupuolella, kuin Juudan kirja, yksi ainoa luku. Siinä Juuda 4, sanotaan näin. Teidän keskuuteenne on näet luikerellut ihmisiä, joiden jo aikoja sitten on kirjoitettu tulevan tähän tuomioon. He ovat jumalattomia, jotka kääntävät Jumalamme armon irstaudeksi ja kieltävät ainoa valtiamme ja Herramme Jeesuksen Kristuksen. Alusta asti tätä on ollut. Tänäänkin tätä on. Läpi kirkkohistoriaa tätä on ollut. Jumalan armo on aina liittyneenä vain Jeesuksen ristin uhriin. Se on liittoarmoa. Uuden liiton armoa, joka liitto on tehty Jeesuksen veressä. Jumala antaa armon, mutta vain totuuden ja synnin tunnustamisen pohjalta. Niin, haluan ihan toistaa tämän. Jumala antaa armon, mutta vain totuuden ja synnin tunnustamisen pohjalta. Siksi meidän on tarpeen jatkuvasti tutkia itseämme, että me säilytämme herkän sydämen. Sydäntä köyhää pyydän, että tuntoa totuuden, lauletaan erässä laulussa. Sitten 9. me kysymme, riittääkö armo? Me koemme elämässämme monenlaisia vastoinkäymisiä, vaikeuksia, kiusauksia. Elämä koettelee, mutta Jumalan armo kannattelee. Roomalaiskirje 8:38-39. Minä olen varma siitä, ettei kuolema eikä elämä, eivät enkelit, eivät henkivallat, ei mikään nykyinen, eikä mikään tuleva, eivät voimat, ei korkeus, ei syvyys, ei mikään muu luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Tämä tässä yhteydessä kertoo pienen esimerkin. Eräs uskova naisihminen joutui tällaiseen hengelliseen, voidaan sanoa, väärien oppien pyöritykseen, jossa oli vielä mukana ihan selvästi okkultismia, siis uskovaa. Ja hän sai tällaisen jonkinlaisen kosketuksen pahan voimista, sen on se okkultistisen kosketuksen. Ja hänen elämänsä tuli rasitteita ja hengellisiä rasitteita, monenlaisiakin, aika vakaviakin. Ja ne puolestaan oli rukousryhmä niinkin pitkään kuin 1,5 vuotta. Oli rukousryhmä, joka rukoili hänen puolestaan, ennen kuin nämä sitten päättyi. Hän kuitenkin sitten kertoi kaikkia näiden ahdistusten ajan jälkeen, kun nämä olivat päättyneet, ja hän koki, että ettei tule väärinkäsityksiä, ei hän ollut minkään pahojen henkien vallassa, mutta olivat semmoisia rasitteita, painostusta ja muuta. Niin hän sanoi, että jo siellä alkuvaiheessa, kun tämä tapahtui,
jo siellä alkuvaiheessa hän kuitenkin sai Jumalalta rohkaisun. Ja se rohkaisu tuli tästä Raamatun kohdasta. Ja mä luen vielä. Minä olen varma siitä, ettei kuolema, eikä elämä, eivät enkelit, eivät henkivalla. Ja tämä kohta, eivät henkivalla kykene erottamaan Jumalan rakkaudesta. Tämä rohkaisi häntä kestämään koko sen prosessin ajan, mitä se kesti. Kyllä Jumala vahvistaa. Ja se oli hänen toivonsa, johon hän pani. Hänen puolestaan rukoiltiin aikanaan. Ne sitten lakkasivat ja poistuivat nämä rasitteet. Saatanan enkelin aiheuttaessa Paavalille nöyryytyksiä ja Paavalin pyytäessä, että hän pääsisi siitä, Jumalan vastaus oli, minun armoni riittää sinulle. Voima tulee täydelliseksi heikkoudessa. Siihen sai Paavalikin tyytyä. Armo riittää, vaikka pistilihassa pistää ja painaa, eikä sitä ne luvattu ottaa pois. Jumalan armo riittää. Jeesus on erityisesti uskovien vapahtaja. Riittääkö Jumalan armo kaikkien syntien yli? Riittää. Niin suuria syntejä ei olekaan, joita Kristus ei olisi kantanut ruumiissaan ristin puulle. Sinä Herra olet hyvä ja annat anteeksi suuri armossa kaikille, jotka sinua avukseen huutavat, sanoo psalmi 86 jae 5. Armo on jopa järisyttävä armo. Haluan tästäkin kertoa esimerkin. Tässä on ehkä aikaa noin 15 vuotta, kun radion iltahartaudessa puhui lähetystyöntekijä, joka oli ollut Afrikassa, nainen. Mä muistan äärettömän hyvin tuon, mä olen sitä kerrannut mielessä niin monta kertaa, mä muistan melko tarkasti sen, mitä hän puhui. Nimeä en kuitenkaan muista. Hän oli ollut lähetystyössä Afrikassa ja vielä siellä alueella, missä oli melko alkukantaista. Ja he olivat pitäneet evankeliumispäiviä yhdessä kylässä. Ja noilla evankeliumispäiviä ne jatkuivat pitkä aikaa, useita päiviä, ilmeisesti koko viikon. Ensimmäisen illan jälkeen tulee yksi mies tämän lähetystyöntekijän luokse ja kysyy, saako anteeksi, jos on tappanut ihmisen? Niin tämä lähetystyöntekijä Jumalan sanan perusteella vakuuttaa, että kyllä, sen saa anteeksi Jeesuksen ristin uhrin tähden. Toisena iltana tulee sama mies ja hänen kysymyksessä on nyt, että saako anteeksi, jos on tappanut 2 ihmistä? Ja jälleen lähetystyöntekijä tietysti vakuuttaa, että kyllä sen saa anteeksi. Illat kuluivat. Lopputulos, kun koko totuus tuli ilmi, tuo mies oli tappanut 20 ihmistä. Muistan, kun tuo lähetystyöntekijä sanoi, eihän siellä lähetyskentällä ihan kokemattomat ole. Kokenut Jumalan valtakunnan työntekijä sanoi, että silloin alkoi hänelläkin olla evät vähissä, mutta oli pakko Jumalan sanan perusteella, kun yläraja ei ole määritetty, minkä saa anteeksi, vakuuttaa, että kyllä sen saa anteeksi. Tuo mies koki, että siis kysymyksessä ei ollut sotilas, siis sodassa tappaneen, vaan voisimme sanoa niin kuin nykykielellä, vaikka myös palkkamurhaaja tai tällainen salamurhaaja olisi oikea käsi. Tuo mies koki, että hänen täytyy ilmoittautua viranomaisille tuossa maassa, ja niin hän ilmoittaa. Ja oikeudenkäynnissä hänet tuomittiin kuolemaan, siinä maassa oli kuolemarangaistus. Lähetystyöntekijä sai luvan tavata tuota miestä ennen kuolemanrangaistuksen täytäntöönpanoa jatkuvasti, vahvistaa häntä. Ja lopuksi hän sai niinkin ihmeellisen luvan ennen teloitusta. Tiettyä aikana hän sai pitää kädestä tuota miestä kiinni. Teloitus pantiin täytäntö. Ja vähän ennen sitä teloitusta tuo mies sanoi, minä olen onnellinen, koska minä olen saanut kaiken anteeksi. Ja sitten hänet teloitettiin. Niin, ystävät, Jumalan armo riittää. Mutta Jumalan armo on aina totuuden pohjalta. Itse ajattelen näin ja ymmärrän näin, että jos tuo mies olisi salannut sen 20. tapponsa, varmasti jokainen ihminen, joka on tällaisen tehnyt,
kyllähän yleensä niistä lukua pitää. Jos hän olisi tietoisesti salannut sen, en sitä sano. Jättänyt jotakin omalle tunnolleen. Jumalan armo ei olisi kuulunut hänelle, näin ymmärrän. Mutta koko totuus tuli esille. Koko totuus, minkä hän tiesi. Jumalan armo kuuluu. Jeesuksen veri riittää. Siis armo on jopa järisyttävä armo. Herra, sinun armosi ulottuu taivaisiin ja totuutesi pilviin. Ajatellaan tässäkin kohdassa. Totuus ulottuu pilviin, on se alempana vähän. Ja armo sinne taivaaseen ylemmäksi vielä. Kuolema koettelee. Tästä elämästä lähteminen testaa meidän uskomme. Uskovan turvaksi jää vain Jumalan armo, Kristuksen ristinuhrin tähden. Ei ole mitään muuta kuin Jeesus, johon voi turvata. Kymmeniä vuosia Jumalan valtakunnan työtä tehneelle satoja, jos nyt uskaltaisi ehkä sanoa jopa ehkä tuhansia ihmisiä, sielunhoitajana auttaneelle, piti lukea hänen viimeisten viikkojen aikana jatkuvasti roomalaiskirjeen 8. luvun ensimmäinen jae. Mikään kadotustuomio ei siis kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Näin piti siis lukea Jumalan valtakunnan työntekijälle. Ei ollut mitään turvaa siitä, että olet kymmeniä vuosia Jumalan valtakunnan työssä saattunut muita uskoja. Vain Kristuksen uhri olisi, joka lohdutti ja antoi turvaa. Lopulta tuomio koettelee jokaisen. Ystäväni, kuinka saatoit tulla tänne ilman häävaatteita? Mies ei saanut sanaa suustaan. Sitokaa hänet käsistä ja jaloista ja heittäkää ulos pimeyteen. Matteus 22:12. Näin opetti Jeesus, että emme kestä viimeisellä tuomiolla omassa varassa. Ja tämä mieshän tuli, niin kuin muistatte siinä Raamatun kohdassa, tuli häihin omissa vaatteissaan. Kun siihen aikaan häissä ainakin varakkaammat antoivat häävaatteet myöskin vieraille. Ja tämä Jeesus vertaa juuri siihen, että meillä tulee olla se Jeesuksen lahja vanhurskaus. Oletko puettu ystävä Kristuksen antamaan valkoiseen pukuun hänen vanhurskauteensa? Armoa. Tuomio koettelee elämämme, miten on pyhä henki saanut tehdä työtään meissä. Mihin on aika, voimat ja varat elämässä panostettu. Tuomio koettelee myös Jumalan valtakunnan työntekijät ja vastuunkantajat. Mitä me olemme julistaneet ja mitä me olemme opettaneet? Millaisia esimerkkejä olemme olleet? Muuta perustusta ei kukaan voi laskea. Rakennetaanpa tälle perustukselle kullasta, hopeasta, jalokivistä, puusta, heinistä tai oljista. Aikanaan tulee ilmi, mitä kukin on saanut aikaan. Tuomio päivä sen paljastaa. Se päivä ilmestyy tulen liekeissä ja tuli koettelee, millainen kunkin aikaansaannos on. Sen, jonka rakennus kestää, saa palkan. Se taas, jonka rakennus palaa, kärsii vahingon. Itsehän tosin pelastuu, mutta kun tulen läpi. Ensimmäinen korintolaiskirje 3:11-15. Noissa jakeissa on haastetta. Haastetta meille. Meidän elämämme käydään läpi Jumalan tuomioistuimen edessä henkilön katsomatta. Salaisuudet paljastuvat. Tekemisemme ja tekemättä jättämisemme ovat avoimena. Silloin on Jumalan armolla kysyntää sinä päivänä. Mutta Jumalan armoon Kristuksessa pitää turvautua tässä elämässä. Ajanrajan tuolla puolella se on myöhäistä. Kestämmekö viimeisen tuomion kokeen? Kestämme vain Jeesuksen syntiemme sovittajan varassa, armon varassa. Siis armoa tarvitaan ehkä sittenkin kaikkein eniten lopussa. Sitä tarvittiin alussa, uskoon tultaessa. Sitä tarvitaan uskovana eläessä matkalla. Sitä tarvitaan lopussa. Ja viimeinen 10. kysymys onkin. Olemmeko me Jumalan armosta osallisia? Miten syntinen ihminen voi turvautua Jumalan armoon? Me voimme turvautua
Jumalan armoon vain antautumalla Jumalan sanan tutkittaviksi ja tuomittaviksi. Vain tunnustamalla todelliset salaisimmatkin synnit, heikkoudet ja puutteet. Onko elämämme Jeesuksen varassa? Ehkä joku on saattanut kokea, ettei elämää ole koskaan Jeesukselle annettukaan. Tai ehkä todelliset synnit ovat jääneet tunnustamatta. Tai ehkä olet aikoinaan tullut Jeesuksen luokse, mutta sieluun ja oman tuntoon on vuosien mittaan kerääntynyt monenlaista Jumalan tahdon vastaista, liikaa painolastia, rihkamaa. Ehkä tätä elämän rakennusta on rakennettu paljon heinistä ja oljista, Jumalan silmien edessä kestämättömistä valinnoista, teoista, asenteista. Tai ehkä elämän kiireet ja monet vastuut, monet huolet ja murheet ovat väljähdyttäneet suhteen Jeesukseen. Jeesus varoittaa myöskin sitä, etteivät elämän kiireet, ei sinänsä väärät asiat, elämän kiireet, huolet saa vallata niin, että hänen tulemuksensa yllättää meidät äkkiarvaamatta. Tai sitten me joudumme kohtaamaan oman kuolemamme. Mutta me olemme armon ajassa, tässä ja nyt. Armon ovi on auki. Vielä ehtii tulla Jeesuksen luokse. Jeesuksen ristin luona on ainoa paikka, jossa annetaan armo ja uskon öljyä lamppuumme. Missään muualla sitä ei anneta. Tänään, tässä ja nyt saat tunnustaa tilasi Jeesukselle sellaisena kuin se on. Niin alhaalla ei kenkään kulje, ettei siellä Jeesus olisi. Etsikää Herraa, kun hänet vielä voi löytää. Huutakaa häntä avuksi, kun hän on lähellä, sanoo Jesaja 55 jae 6. Hän lupaa, sitä joka luokseni tulee, minä en aja pois. Rohkenen tässäkin kertoa vaimoni. Vaimoni joskus aikanaan, pitkän aikaa sitten kertovan unen. Hän oli tuossa unessa, jotenkin kirkossa, siinä kirkon sivukäytävällä. Ja hän koki, uskova ihminen kyllä oli, hän koki sitä, että hänen pitäisi päästä sinne unessa jotenkin raahautumaan sinne alttarille. Ja hän yritti raahautua ja ei millään, niin kuin me tiedämme, että unessa kun ei meinaa päästä mitenkään yhtään liikkeelle, ei mihinkään meinaa päästä, ei mitenkään. Ja sinne olisi pitänyt väkisin päästä sinne alttarille. Ja siinä hän epätoivoissaan sitten siinä unessa, siinä seinän vierustalla yritti sitä. Mutta yhtäkkiä hän huomasi, että jotakin kostea tippuu. Hän katsoi, että käsissä on verta. Jostakin ylhäältä tippuu verta. Hän katsoo siinä unessa ylös. Ja siellä on Jeesus. Ja sieltä tippuu verta hänen päälle. Tuo uni oli hengellinen uni. Vaimo kertoi, että se merkitsi hänelle hyvin paljon. Siinä, missä on, ei tarvitse raahautua edes sinne alttarille. Siinä, missä on, siinä tippuu Jeesuksen verta. Ja me saamme ottaa se vastaan. Kaikki pyytää pois. Jokaiselle tilansa tuntevalle ja tunnustavalle Jeesus sanoo, vaikka teidän syntinne ovat purppuran punaiset, ne tulevat valkeiksi kuin lumi. Ja vaikka ne ovat verenpunaiset, ne tulevat valkeiksi kuin puhdas villa. Armoa alusta loppuun. Rukoilemme. Kiitos Herra Jeesus siitä, että sinun armosi on tänäänkin läsnä tässä ja nyt. Me saamme sanoa, tutki minua Jumala ja tunne minun sydämeni. Koettele minua ja tunne minun ajatukseni. Ja jos minun tieni on vaivaan viedä, johdata minut iankaikkiselle tielle. Kiitos Herra siitä, että sinä tutkit ja sinä koettelet. Ja kiitos siitä, että me saamme antautua sinun tutkintaasi ja
koettelemisesi juuri tällaisena kuin olen. Tahdomme tunnustaa sinulle kaikki syntimme, rikkomuksemme, se mitä tiedämme. Herra, anna anteeksi, pese puhtaaksi jälleen tänäkin iltana. Ja kiitos siitä, että tänään tässä ja nyt saamme uskoa, sinäkin saat uskoa, kaikki syntisi anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Olkoon Herra, nimesi kiitetty ja ylistetty. Aamen.